待ってやっぱ。ja sitten tuonne me laitetaan, taas me laitetaan. Mikä tämä on? Oi, se menee sinne. Kyllä se menee sinne, kun vähän tuosta tuommoinen mikäli ja vanne sinne ja vähän tuosta. Näin niitä kuuluu. Noin. Pitäis tuolla vähän roskia laittaa. Roskia sinne vähän ja sitten panssarivaunu sinne ja lepakko me laitetaan sinne. Niin lepakko menee sinne. Sinne menee. Niin ja sitten, mitäs me sitten me laitetaan. Mitäs me sitten laitetaan Thunderkin sinne. Laitetaan Thunderkin sinne. Ahaa.